Saapuivat siis paikkaan nimeltä Golgata. Nyt saaputtiin paikka nimega Golgata. Tänä päivänä se on semmosessa kuin Pyhän Haudan kirkko Jerusalemissa sen alla. Jeruusalemmas ta jääb nüüd selle paiga alla, kus on siis Püha Haua kirik. Ainakin kaikki historiallinen ja arkeologinen tutkimus puhuu tämän puolesta. Vähemalt siis ajalooline ja arheoloogilised uuringud räägivad ja toetavad seda. Protestantilla on sitten semmoinen oma paikka kuin puutarhahauta siellä. Protestantidel on siis nagu oma koht selle jaoks, mis on siis siuke... Mutta siellä on ainakin paljon parempi tunnelma siellä puutarhahaudalla. Seal on selline nagu, kuidas seda nimetatakse, puutarhahauda. Kas see on siis siuke aedhaud või? Joo. Siis Õunapuu aedhaud. Ne toi sen aikaisten muurin portin ulkopuolelle. Siis tolleaegsete linnamüüride väljaspool. Ja ne naulittiin siihen tien viereen, siellä olevin paaluihin lyötiin. Ja siis tee ääres olevate postide külge. Tämä tapahtui meidän ajanlaskua noin kello 9. Ja meie aja järgi siis kusagil kell 9. Ristiin naulitut saattoivat pahimmillaan elää 3 päivää. Ja need, kes risti löödi, siis kõige halvemal juhul nad võisid seal elada isegi kuni 3 päeva. Mutta nyt oli ongelma. Aga nüüd oli probleem. Alkoi just juuri 7, 8, 9 tunnin kuluttua alkaa juutalainen pääsiäinen. Ja kuna 9 tunni pärast on algamas siis paasapüha, Ja siellä ei saa olla sitten ruumiita. siis ei tohi enam seal neid surnukehasid olla. Ne joutuu nopeuttamaan sitä kuolemisen prosessia. Ja nad natukene peavad kiirendama seda suremise protsessi. Ja siellä on, myöhemmin tulee esille se Raamatussa, että ne tekee, siis nyt pitää ymmärtää, roomalaisilla oli tämmöinen hyvän tekijäporukka. Siis nyt peab aru saama, että roomlased olid justkui sellised heategija nii-öelda siukke rahvas. Ja ne halus niin kuin armahtaa näitä ristiinnaulittuja. Nad tahtsid olla ka nende ristilöödute vastu nagu armulised. Ja nopeuttaa niiden kuolemaa. Ja kiirendada nende surma. Siis oli niin kuin armollista toimintaa. Ja se tegelikult oli väga armuline käitumine. Ja siinä puolen päivän kohdalla meidän aikoihin kello 12. Ja seal poole päeva aegu meie kella järgi siis kell 12 päeval. Siellä tapahtuu ensin semmoisia asioita, että taivas mustenee. Seal juhtus siis selliseid asju, et see taevas läks pimedaks. Tulee maanjäristys. Tuli maa värisemine. Ja tapahtui semmoisia asioita, että niistä täytyy olla mainintoja Raamatun ulkopuolisissa historiakirjoituksissa. Ja need olid sellised sündmused, millest kui nad toimusid, siis peab olema mingi märk ka piibli välistes kirjutistes ja ajaloolistes nii-öelda dokumentides. Ne ovat niin merkittäviä, niin vaikuttavia asioita esimerkiksi juutalaisen uskonnon harjoittamisen kannalta, että sitten täytyy löytyä merkintä juutalaisessa historiassa. Et need on ka juutide enda nii-öelda seisukohalt need tohutult suured sündmused ja erakordsed sündmused, mis peavad leidma kajastust ka juutide enda muudes kirjutistes. Muuten se on ihan semmoista uskonnollista kerrontaa, joka vaan sanoo, että minä näyn ja kukaan ei saa sitä arvostella. Sest muidu sellest saab ainult selline usukogemus, et ma nägin nägemuse ja mitte keegi ei saa seda kritiseerida. Minä nyt aina painotan sitä, että nämä asiat ovat tapahtuneet ajassa. Siis ma tahan rõhutada veel kord seda, et need sündmused on juhtunud oma kindlal ajal, paikassa, kindlas kohas, kulttuurissa, kindlas kultuuris, uskonnossa ja kindlas ka usundis ja yhteiskunnassa. ja ühiskonnas. Nämä asiat ovat tapahtuneet tavalla, että ne pitää olla todennettavia. Need asjad on sündinud
sellises keskkonnas, et nad peavad olema ka tõestatavad. Ja tässä asiassa kristinusko poikkeaa kaikista, juutalaisuus ja kristinusko poikkeaa kaikista muista uskonnosta totaalisesti. Ja selle koha pealt siis ristiusk ja juutlus, need erinevad kõikidest muudest maailma usunditest täiesti erakordselt. Tämä kestää historian valon. Nad kannatavad ära selle ajaloo või ajaloo uurimise. Ensinnäkin lyhyesti tällainen samarialainen historioitsija kuin Thallus. Selline samaarlasest ajaloolane kui nimega Thallus. Vuonna 52. Aastal 52. Eli 22 vuotta tämän tapahtuman jälkeen. Ehk siis 22 aastat peale neid sündmuseid. Kertoo teoksissaan tästä auringon pimennyksestä. Kirjutab ka oma teostes sellest päikese pimenemisest. Se mainitsee tästä ajasta ja paikasta ja tästä auringon pimennyksestä. Ta räägib sellest ajast ja sellest kohast ja sellest, et päike läks pimedaks. Ja Thallus selittää, että se varmaan johtui semmoisesta valtavasta myrskystä, joka toi hiekkaa sinne, että se hiekka pimensi taivaan, sitä sanotaan sirokkotuuleksi. Ja Thallus proovib seda seletada, et see sündis ilmselt sellest tohutust mingist tormist, mis tõi hästi palju liiva sinna ja keerutas liiva üles nii, et päikest ei paistnud enam. Ei siitä ollut kysymys. Aga see ei olnud selle pärast. Ja toinen asia. Ja teine asi. Juutalaisten pyhäkirja Talmud. Juutide pühakiri Talmud, joka kertoo paljon ajasta jo ennen Jeesusta. mis räägib väga palju aegadest ka enne Jeesust. Niin Talmudissa on kertomuksia tästä, juuri tästä tapahtumasta. Siis ka Talmudis on kirjas nendest sündmustest, mida me leiame siit. Siellä sanotaan suurin piirtein näin, mä ulkomuistista vedän. Ma oma peast nüüd tuletan, et seal öeldakse umbes nii. Siellä kerrotaan, että temppelin itäinen portti aukesi kello 12, eli kello 6, siis niin kuin heidän 6. hetkellä heidän ajanlaskun mukaan. Siis seal on kirjutatud nii, et templi idapoolne värav siis avanes nende kella järgi siis 6. tunnil, mis meil on siis kell 12 päeval. Se oli niin valtava se portti, että sitä tarvitaan 40 pappia pitää olla työntämässä sitä kiinni, että se menee kiinni. Ja see värav on nii suur, et seal on vaja 40 preestrit, kes lükkaks seda väravat, et saaks selle kinni. Miksi tämä on tärkeä tieto? Miks see on tähtis? Meillä kerrotaan, että temppelin esirippu repesi. Meil on kirjutatud, et templi eesriie rebenes. Kukaan ei näe temppelin esirippua, ellei mene ensin sinne kaikkein pyhimpään. Mitte keegi ei näe seda templi eesriiet enne, kui ta läheb sinna kõige pühamasse paika. Tai ei vielä kaikkein pyhimpään, vaan siihen rakennukseen, jossa se kaikkein pyhin on. Mitte veel sellesse kõige pühamasse paika, aga sellesse ehitisse, kus see kõige püham paik asub. Tuo alttari on nyt kuvaa meille sitä kaikkein pyhintä. See altar on nüüd see kõige püham paik, kui me kujutame ette. Joelin kohdalla on esirippu. Siis minu koha peal on suur eesriie, vahevaip. 32 metriä korkea. 32 meetrit kõrge. Ja valtavan leveä. Ja tohutult lai. Tässä on portti, kultainen portti. Ja siin on värav. Kukaan ei näe sen portin läpi. Mitte keegi ei näe sellest väravast või nendest ustest läbi. Miten ne voi sanoa, että temppeli esirippu, joka on sen portin takana? Ja see, mis jääb nende uste taha, kuidas nad saavad öelda, et see eesriie rebenes, kui nad ei näe nendest ustest läbi? Miten se on mahdollista? Kuidas see on võimalik? Talmud kertoo. Talmud räägib sellest. Että temppelin, se itäisen portin, ne portit avautui. Talmud räägib sellest, et selle templi ida siis need uksed avanesid. Se on niin raskas, että 40 miestä tarvitaan sulkemaan se portti. Ja see on nii raske see uks, et seal on vaja 40 meest, et nad seda kinni lükkaks. Ja se on valtavan iso se temppelialue. Ja see tempel ise on tohutult suur ehitis.
noin 21-26 jalkapallon kentän kokoinen alue. 21-26 jalgpalliväljakut. Nyt siellä on valtavasti ihmisiä, on pääsiäisen uhriajat menossa. Ja kuna seal on paasapühad just toimumas, siis seal on tohutult inimesi, kes tegelevad siis regulaarselt ohverdamistega. Ja kun nämä temppeliovet, nämä kaikkein pyhimmän sen rakennuksen ovet, sen torni, se on semmoinen valtava iso torni, ne avautuvat. Ja kui need uksed seal üks hetk lähevad siis täiesti lahti, Miten ne näkee? mida nad näevad? Esiripun. Nad näevad selle vahevaippa, näevad seda eesriiet. Ja miten ne näkee? Ja mida nad siis näevad? Esirippu repeää. Nad näevad, kuidas see eesriie käriseb lõhki. Se on miehen käsivarren paksuisista semmoista punoksista kudottu. Ja see on mehe käsivarre paksusest lõngast siis punutud või kootud. Ja se on valtavan korkea. Tohutu kõrge. Ja se näkee, että se repee ylhäältä alas. Ja nad näevad, kuidas see rebeneb ülevalt alla. Ja mitä tapahtuu sen jälkeen? Ja mis juhtub seejärel? Ne näkee kaikkein pyhimpään. Nad näevad kõige pühamat paikka. Tähän paikkaan sai vain yhden kerran vuodessa vain ylipappi yksin mennä. See on koht, kuhu kord aastas võib ülempreester ainult üksinda minna. Tämän ne näkee. Ja nyt kõik näevad seda. Ja nyt Talmudissa, juutalaisten pyhässä kirjassa on mainintoja, Ja nyt juutide pühakirjas Talmutis on mainitud, jossa siellä semmoinen heidän merkittävimpiä rabbeja on siellä temppelissä just silloin, kun tämä tapahtuu. et sellel hetkel, kui nende üks siukseid väärikamaid preestreid on just seal templis Ja hän näkee tämän kaiken. ja ta näeb seda kõike Tämä rabbi itkee. ja see rabi nutab. Temppeli, temppeli. Tempel, tempel. Minä tiedän, että sinun voimasi ja aikasi on ohi. Ma tean, et su vägi ja su aeg on möödas. Mutta mikä on tämä hengellinen juttu? Aga mis on see vaimulik tähendus? Tässä on uhrattu yötä, päivää, koko ajan eläinuhreja, että juutalainen kansa pelastuisi. See on paik, kus on ohverdatud ööd ja päevad kogu aeg loomi selleks, et juutide rahvas võiks pääseda. Sivuminen sanoo, että jos te mietitte, että mitä niille lampaille tehtiin sen jälkeen, Kui te nüüd mõtlete seda, et mis nendest ohverdatud lammastest näiteks sai peale seda, kui nad oli ohverdatud, ne syötiin. siis need söödi. Nyt samaan aikaan muutaman 100 metrin päässä portin ulkopuolella Ja nüüd samal ajal, kui toimub see ohverdamine, siis mõne 100 meetri kaugusel selle värava väljaspool uhrataan Jumalan antama uhri. ohverdatakse Jumala enda antud ohver. Jumalan oma poika. Jumala oma poeg. Silloin kun hänet uhrataan ristinnaulitaan, Ja kui tema naelutatakse ristile ja ohverdatakse, hän antaa henkensä, ta annab oma elu, niin silloin nämä kaikki uhrit ja nämä systeemit menettää voimansa ja merkityksensä. siis kõik see, mis toimub templis, kõik need ohvrid kaotavad oma tähenduse. Ja nyt se paljastuu se kaikkein suurin ydin sieltä. Ja see kõige suurem sisu on nüüd avatud. Koska nyt on annettu yksi uhri miljoonien uhrien sijasta. Sest nüüd on antud üks ohver miljonite eest. Ja kun tämä rabbi itkee, siellä on ne maininnat, kun tämä rabbi itkee sitä temppeliä, minä tiedän, että sinun aikasi on tullut. Ja kui Talmutis on kirjutatud, et see rabi nuttis, et tempel, ma tean, et see aeg on nüüd möödas. Uhrit menettää voimansa. Ohvrid kaotavad oma mõju. 40 vuotta tästä eteenpäin. Siis 40 aastat sellest hetkest edasi, Pääsiäisenä. siis ülestõusmispühal, 40 vuotta tästä hetkestä päin pääsiäisenä temppeli hajotetaan. siis 40 aasta pärast seda sündmust tempel ka hävitatakse.
Tämä on aivan oma mielenkiintoinen homma käydä läpi näitä, mitä todisteita ja mainintoja historiassa tässä on enempi, mutta nyt minä en mene kuin yhteen ainoaan ja me lopetamme siihen. Ja see on meil täiega põnev vaadata kõiki neid tõendeid, mis ajaloos on leitavad nende sündmuste kinnitamiseks, aga me võtame neist ainult ühe. Matteus 27, jae 54. Me võtame Matteuse evangeeliumist 27. peatüki. Joo. 57. Siis Matteus 27 ja 54. Matteuse evangeeliumi 27. peatükk ja salm 54. Aga kui väeülem ja need, kes koos temaga Jeesust valvasid, nägid maa värisemist ja seda, mis sündis, lõid nad väga kartma ja ütlesid, tõesti, see oli Jumala poeg. Mun pitää nyt tarkistaa, että mä varmasti puhun oikein. Sinä puhutaan Korneliuksesta. Siin meie piiblis ei räägita siinkohas küll Korneliusest. Eikö se teille sanota mitään? Ei. Ottapas, mä katson. Matteus 27, 54. No eihän tämä ollenkaan oikea kohta. Se on 50, ei kun joo. Sanotaanko se, kun 100 päällikkö ja miehet? Joo, no niin. On se oikein. On õige koht küll, siin ongi mainitud see väeülem. Nyt yksi tämmöinen, joka oli siinä kuoleman todistaja, oli tämä 100 päämies, eli se joka valvoi sitä systeemiä. Ja see mees, kes nüüd valvas kogu seda süsteemi ja oli see tunnistaja seal kogu nende sündmuste jooksul, oli see väeülem siis, on meil kirjas. Ja nyt ne joutu tekemään tiettyjä juttuja varmistaakseen, että ne olivat kuolleet ne tyypit. Ja nad pidid teatavaid asju tegema selleks, et nii-öelda olla veendunud, et need tüübid on surnud lõplikult. Niiltä katkaistiin sääriluut. Neil murti sääreluud. Mutta Jeesukselta ei katkaistu. Aga Jeesusel mitte. Vanhassa testamentissa on muuten ennustus, että hänen sääriluutaan ei katkaista. Ja Vanas testamendis muuseas on ka ennustus selle koha pealt, et selle ohvri talle sääreluid ei lõhuta. Ja ne alkoi ihmettelemään, onko hän jo nyt kuollut. Ja hakkasid kõik imestama seal, et kas ta tõesti on nüüd juba surnud. Ja silloin ne haluaa varmistaa, onko tämä kuollut. Ja nad tahavad siis selle kindlaks teha ja olla veendunud, et ta on surnud. Ja siinä on se roomalainen sotilo, ammatti-ihminen tarkistamaan, onko kuollut. Ja siis kutsuti see Rooma sõdur, kes on siis nii-öelda professionaal, kutsuti tunnistama ja kindlaks tegema seda surma. Se on semmoinen tapa tarkistaa, että jos ei ole kuollut, sen jälkeen on varmasti kuollut. Ja see on siuke meetod, millega saab kontrollida, et kas inimene on surnud, et kui sa oled seda kasutanud, seda meetodit, siis peale seda on ta kindlasti surnud. Ne työntää miekan tuolta kylkiluiden välistä. Nad lükkavad siis alta. tera, lükkavad siit ribide alt sisse, Sydämeen, südamesse, pyöräyttää sen keeravad seda ja vetää pois. ja tõmbavad välja. No jos ei ollut kuollut, niin nyt on. Et kui ta siiski ei olnud surnud, siis nüüd ikkagi on. Mutta he näki, että siitä tuli semmoista niin kuin vettä ja verta. Aga nad nägid, et sealt voolas välja vett ja verd. No te tiedätte, että veri koostuu valkosolusta ja punasolusta. Te teate, et veri koosneb valge- ja punalibledest. Ja kun ihminen kuolee, niin verenkierto lakkaa. Ja kui inimene sureb, siis tema vereringlus peatub. Punainen plasma-aine nousee pinnalle keveämpänä. Punane siis on kergem ja tõuseb pinnale. Ja vesi raskapana ja alle. Ja vesi jääb siis alla, on raske. Ja valkosolta. Ja sitten kun ne tulee vuotaan, niin se näyttää niin kuin sieltä tulisi vettä ja verta. Ja kui nad siis voolavad sealt välja surnu inimese seest, siis paistab nagu voolaksid välja vesi ja veri. Mutta mitä sanoo tämä 100 päämies, joka katsoo roomalaisena virkamiehenä sitä systeemiä? Aga mida see väeülem siis ütleb, kui ta ametnikuna vaatab kogu seda süsteemi pealt? Totisesti tämä oli Jumalan poika. Tõesti, see oli Jumala poeg. Lukekaapa apostolien teot
luku 10 ja 1. Mulla ei ole nyt luntti, että minun varmaan, kun se kohta, mutta katsotaan. Võtame Apostlite tegude raamatust 10. peatüki. 10. ja. Joo. Se on vain se ensimmäinen. Apostlite tegude raamatu 10. peatükk ja 1. salm. Kaisarea linnas oli üks mees, Kornelius nimi, nõnda nimetatud Itaalia kohordi pealik. Nyt meillä olevat historialliset varhaisimmat tekstit. Siis meie käes olevat kõige varajasemad ajaloolised tekstid. Sitä tekstiä kutsutaan tämmöisellä nimellä kuin Codex Sinaiticus. Ja seda nimetatakse nagu Codex Sinaiticuseks. No sillä Siinain Santa Katarinan luostarissa. Need on Püha Katariina kloostris, jonne ei kukaan pääse. Kuhu keegi ei pääse ja kuidas nende õige nimetus on? Kas on eesti keeles mingi muu nimi ka neil? Se on Siinailla, siellä Siinailla. Siinai. Joo. Santa Katarinan luostari. Püha Katariina kloostris. Jonne ei kukaan nykyään ulkopuolinen pääse. Ja tänapäeval keegi väljastpoolt sinna sisse ei pääse. Paitsi vaimoni mies on kyllä sillä käynyt. Aga minu abikaasa mees on seal käinud. Railla. Nyt tämä Codex Sinaiticus kertoo, aga see koodeks räägib, että tämä apostolin teon 10. luvussa 1. jakeessa mainittu Kornelius. Et see Apostlite tegude raamatu 10. peatükis 1. salmis mainitud Kornelius on sama mies, joka oli ristillä valvomassa sitä tuomaa. Oli see sama mees, kes oli sellel hetkel risti juures kontrollimas, et kõik saaks täidetud. Mitä tapahtuu? Mis juhtus? Risti ei itsessään ole vielä iso juttu. Rist iseenesest ei ole mingi suur asi. Vaan se, mitä tapahtuu sen jälkeen, ja sitten me puhutaan seuraavalla kerralla. Aga see, mis juhtub peale seda, ja sellest me räägime järgmine kord. Mutta jotkut henkilöt, jotka olivat siellä läsnä. Aga mõned inimesed, kes olid sellel ajal seal lähedal, ne tulivat vakuuttuneiksi, että tämä on Jumalan poika. Nad veendusid selles, et tegemist oli Jumala pojaga. Ja meidän tietojemme mukaan ja meie teavete järgi yksi näistä, joka vakuuttui, üks see, kes sai selles kinnitust, oli se 100 päämies. Oli see sõjaväeülem, joka valvoi sitä telotusta. Kes valvas kogu seda sooritust. Tämä on osio 1 pääsiäisestä. See on vaid üks osa ülestõusmispühadest. Osio 2 on ylösnousemus. Teine osa on ülestõusmine ise. Ja sitten se, mitä jatkuu sen jälkeen. Ja siis edasi juba, mis nendele sündmustele järgneb. Seuraavalla kerralla kuukauden päästä me mennään ylösnousemukseen. Ja 6 aja pärast järgmisel korral me läheme ülestõusmise sündmustesse. Se jatkuu meillä tästä hautaamisesta. Ja see jätkub siis hauda panemisest.